This is Vesku Miettinen Radio Show. Pleased to meet you again. And today is 21 of June 2020. It's a Sunday. It's a beautiful Sunday here in Santa Cruz de Tenerife and basically Plaza de Baylor. Yeah. This is excellent small park, and there is a lot of good connections to anywhere in this town. First of all, if you take tram number some, that's go to Intercampinaro, and then you are able to choose everywhere. Even Lanzarote, two-night party. Yeah. It's a party boat to Lanzarote, a couple of nights from the Intercampinaro. Just took the whaler and take 1.35 Intercampinaro is the newest harbor. And party boat. If you have any number, it's cheaper. It's a couple of euro, couple of hundred. Yeah. Like Helsinki, it's very cheap when you are some club member, like 15 euro Finnish party boat to Tallinn. I prefer this much more. Now you can celebrate in Finland, but oh my god, when you think about what happened in November, it's all about November rain in Finland, and it's very cold, muy oscuro, muy frío. Sí, pero aquí es diferencia. This fruit aquí es muy bien and delicious. Emblemático, sí. But we have to continue, and this is beautiful show on radio show, and now it's only two nights left to this beautiful fiesta called Midnight Summer Festival. It's San Juan, yeah. I didn't decide should I go to Las Teresitas or somewhere else in this island. I prefer Santa Cruz so much that I think that I'm Playa de Las Teresitas with kinky friends. Okay. yeah. I think that I'm 17 even if I'm a CEO. Now I think I'm 17 years old in my mentality. Yeah. But what can I say? It's a beautiful day, beautiful day, beautiful day. Now it's time for the advertising. Advertising value is much important. Thank you, see you. And lots of kiss and kiss holder is always, yeah. Chip leader speaking, see you. Okay, and continue. Welcome to Unradio Show. My name is Vesku Miettinen. Today, 16 of June 2020. We create here, created here Unradio Show. Google Unradio Show. Buscar Google Unradio Show. Gracias, Oscar. Remember, Cosmic Driver, DJ Cosmic Driver, Google. It's Vesku Miettinen. Yeah, see you. Top right, Miro Software Channel Solution. Oh my god! This is Unradio Show. Tämä on Unradio Show, Vesku Miettinen. Muistatko Kari Kemistä, kun tulit Helsinkiin luokseni vierailemaan sinne Linnanmäen lähelle 00500 Helsinki? Ja sitten mä tarjosin kahvit sulle siinä Runeberg ja Manskun risteyksessä siinä R-kioskilla otettiin Kerman kanssa kahvit ja oli helvetin hyvää. Siinä on se kerma, 10% kermaa, se ei siis ruokakermaa, vaan se on kahvikermaa. Ja mä sitten tarjosin sulle ne siinä, vai tarvitsitko sinä? En muista kyllä vielä. Ja sitten mentiin Robert's Cafeen. Sä tarjosit sitten mulle Robert's Cafeen sen 6 euron siinä Stacellä rautatieasemalla. Robertsin 6 euron kahvikupin. Ja sitten mentiin sinne erottaja siihen Svenska Teatterin siihen Siljalainiin ja varattiin Silja Symfonille liput tonne Tukholmaan. Ja sitten sen jälkeen mä vein sun sporalla aamulla sinne terminaaliin ja sitten me ihmeteltiin ja me ryypättiin vähän viinaa. Sitten me päädyttiin sinne oikeaan aikatauluun Silja Symfoni, oltiin menossa Stokikseen risteilylle. Ja sitten sitten se vitun Leppälä Heikki tuli pilaa koko homma, se vittu mikä asuu Aurora-talossa. Niin. Se tuli jostain syystä, okei se oli mun syy. Niin se vitun Leppälä, se oli selvinpäin, ne on ottanut Leppälän kyytiin. Se on syntyperäinen helsinkiläinen. Me oltiin kuulemma kännissä ja meillä oli bisnekset menossa, sä oot sieltä Pohjois-Suomesta.
Ja tota noin, niin sitten me otettiin taksi Viking-terminaaliin. Kattalle. Ja me päästiin niin pitkälle, maksettiin liput. Ja sitten kun me mentiin siihen, mä tiedän sen systeemin, miten se toimii Kattalla. Sinne pääsee helposti, kun sä leimaat vaan lipun, niin sä pääset suoraan ilman mitään henkkareita, ilman mitään. Heität sen lipun siihen laitteeseen, hyppäät, puomi aukeaa ja sä oot Tallinnassa. Mä oltiin mennyt Stokikseen, niin olikin jo. Ja tota noin, niin virka kierrätettiin ympäri, niin onko mä sulle vielä 70 euroa velkaa? Mä oon tällä hetkellä Santa Cruz de Tenerifessa täällä Kanarian saarilla. Ja tota, mä yritän, tai ei mä yritä mitään, mä pyöritän yritystoimintaa täältä käsin. Täällä on helvetin hyvä ilmasto, subtropikaal. Ja tuota, niin jos mä olen se 70, sanoin, että mä oon 30 euroa sulle velkaa. Sitten kun mä saan ton passiin, niin 18 päivä meidän Las Palmasiin, siitä pikapassi 7 vuorokautta ja turvakortin tunnuslukuavaimen tilaaminen. Mä veikkaan, että joskus syyskuun puolella mä pystyn maksamaan sen 70 euron velan sulle. Mut sä oot aina tervetullut tänne Teneriffan saarelle, Santa Cruz de Tenerife. Kiitos Kari Kemistä, no niin moi. Copyright Miro Software Business Solutions.